Kaikkea parasta lapsille, nuorille, keski-ikäisille, vähän vanhemmillekin. Parasta kansanmusiikkia, tanssia, nuorisomusiikkia ja parasta viihdettä. Ja siinä on Siilifolkin tarjous ja lupaus myös nyt vuonna 2015. Eikä se edes maksa paljoa. Siilifolk 2015 on yhtä juhlaa vauvasta vaariin ja jokaiselle siltä väliltä. Se on sitä myös esiintyjille aina peräkylän peruspelimanneista musiikin ammattilaisiin ja supertähtiin. Elämä ei ole aina yhtä juhlaa, mutta Siilifolk on. Ainakin tänä vuonna, jolloin myös Siilijärven kunta viettää 90-vuotispäiviään. 6 päivän koko kansan juhlat alkavat Siilijärven torilla maanantaina kesäkuun 29. päivä ja jatkuvat lauantaihin heinäkuun 4. päivään. Sinä soitto soi ja laulu raikaa päivittäin aamu 8-10. Tanssijoita katsellessa sopii kuulijankin koitella, että vieläkö jalka nousee entiseen tahtiin. Koko suomalaisen kansanmusiikin ja tanssin teemana on tänä vuonna kaikki pelaa. Siinä hengessä ei myöskään Siilifolk pidä rajaisia, vaan antaa rokin ja iskelmän soida siinä, missä kiperän polka ja haikeitten metsäkukkienkin. Paikat vaihtuvat luontevasti torilta kirkkoon ja kirkosta kapakkaan. Niin että olokee hyvät ja tulukee Siilin torille kesä-heinäkuun vaihteessa. Jos ei korvat kestä, niin sitten ajatelkaa edes mahanne parasta. Siellä on nimittäin tarjolla niitä torikahveja ja muurin pohjalettujakin. PS. Siilifolkin ohjelmat ja muut jutut löydät internetistä osoitteesta www.siilifolk.com.